Hei, olen Henri Näre. Meillä on täällä vieraana Kasper Salonen. Hei Kasper. Moikka. Moi Kasper. Kasper on äänenkäytön ammattilainen, spoken word-runoilija, uutisten lukija ja kääntäjä. Kasper, omin sanoin, mitä äänitöitä olet tehnyt? Aika laidasta laitaan itse asiassa. Mä oon ollut muun muassa podcastissa ääninäyttelijänä, semmoisena niinku hahmonäyttelijänä. Mä oon käyttänyt ääntäni siis sekä niinku tämmöisissä live-juontotilaisuuksissa että myös, kuten mainitsit, niin televisiossa uutisten lukijana. Tosi eri olosuhteissa, eri tilanteissa, eri konteksteissa. Ja mä haluan tehdä enemmän. Missä viihdyt parhaiten? Lavalla. Lavalla. Mä luulen, joo. Sä oot tehnyt paljon runoutta ja spoken word runoutta. Mitä on spoken word runous? Se on mahdollista kuvata esimerkiksi sillä tavalla, niin kuin, jos ihmiset ajattelee esimerkiksi hip-hoppia ja esimerkiksi räppiä, niin tavallaan jos ottaa ne elementit räpistä ja hip-hopista, jotka on sanataiteellisesti olennaisia ja rytmisesti olennaisia niin kuin puolia siitä kaikesta, niin se on tavallaan, ne säilyy, ne on olemassa spoken wordissa myös. Mutta siinä se sanoma menee tavallaan sen rytmin ja tyylin edelle. Niin kuin tyyli ja rytmi tulee sen sisällön seurauksena jollain tasolla. Ja niin kuin se, mitä sä sanot, on yhtä tärkeä kuin miten sä sanot sen. Ja se, siinä ei ole metronomia esimerkiksi niin kuin biittiä sillä tavalla niin kuin siinä itse ulosannissa. Mä sanon ihmisille usein, että se on niin kuin hip-hopin ja runouden välimaastossa. Okay. Tämä eroaa siis monella tavalla runoudesta. Mä pidän sisään runoutta. Se on kyllä siis minun runouden laji, ehdottomasti. Siis mun mielestä se on siis semmoinen runouden laji, joka keskittyy nimenomaan siihen ulosannin tyyliin, ulosannin niin kuin sävyyn ja väriin. Et kaikki on olennaista, mutta siinä on myös semmoinen tietynlainen liike ja energia, mitä ei välttämättä oleteta, että olisi runoudessa. Okei. Sä oot toiminut englannin kielen uutisankurina ja kääntäjänä. Sä oot Ylen Ysyä tehnyt uutisia. Mm-hmm. Pidätkö sä, minkälainen suhde sua englannin kielen? Englannin kieli on mun toinen äidinkieli. Se on, se ei ole siis niin kuin perhetaustaista tai niin sanotusti veressä. Mun vanhemmat on molemmat suomenkielisiä, mutta mä asuin 9-vuotiaaksi asti Lontoossa, Englannissa. Okay. Ja tulin Suomeen? Joo, kävin siellä koulua toki sitten kanssa ja tulin Suomeen. Ja Suomessa mä kans kävin englanninkielisiä kouluja. Aivan. Kansainvälisiä linjoja ja kaikki tällaisia. Ja se on kulkenut aina mukana ja jopa jossain vaiheessa munhan piti opetella olemaan suomalaisempi jollain tasolla, koska mun englanti oli vähän parempi kuin mun suomi, kun mä olin tosi nuori. Mm. Niin se on ollut semmoinen niin se identiteettikysymys. Aivan. Upeata. Me palaamme kohta. Kiitos. Me olemme takaisin täällä studiossa. Meillä on vähän juotavaa tuotu tänne. Ja nyt me puhumme vähän äänen käytöstä. Kasper, onko sulla mitään ääniharjoituksia, joilla sä venytät sun ääntä tai harjoitat sitä, ennen kuin sä esitit? Joo. Mä en oo itse asiassa sillä tavalla niin kuin näitä harjoitteita erikseen tavallaan ottanut tavaksi sillä tavalla. Et niin kuin mä pidän äänen avausta sellaisena, joka tapahtuu, kun käyttää ääntä, kun on itsensä luontevasti ja puhuu ihmisten kanssa ja tavallaan se venytys tulee niin kuin arjesta niin sanotusti. Mä oon hyvin tietoinen kyllä niistä eri tekniikoista. Mä itse tykkään myös laulaa ja se on äänenkäyttöä siinä, missä mikä suusta tulee ulos. Mulle olennaisinta on ymmärtää hyvin se, mitä mä olen sanomassa, lausumassa, laulamassa. Olla perillä siitä itse tarkoituksesta, minkä takia mä olen täällä. Ja se avaa mun äänen, kun mä eläydyn siihen asiaan, mitä mä oon tekemässä. Onko sun hetki, jolloin sä jotenkin koet, että sä et saa ääntä tarpeeksi näin kuuluviin?
Ei, mulla ei ole sitä ongelmaa. Sulla ei ole sellaista ongelmaa? Ei, mua pidetään aika kova äänisenä usein. Että se saattaa nimenomaan, että mulla enemmän mä teen työtä sen kanssa, että mä kontrolloisin nimenomaan ääntä. Että pidän sen niin kuin, vähän niin kuin aisoissa. Jos mä innostun jostain, niin silloin desibelit nousee myös. Mistä se voisi johtua, että sulla on kova ääni? Mistä se voi johtua? Joo. Fysiologisista ominaisuuksista tällä jotenkin varmaan siis, koska kaikki liittyy äänenkäytön kanssa, kaikki liittyy persoonallisuuteen. Mm. Kaikki liittyy siihen, kuka sä koet itse olevas. Sä oot kuitenkin kaksikielinen. Niin. Mulla on itse semmonen, että huomaan, jos on ollut ulkomailla vaikka Amerikassa ja Iso-Britanniassa, niin tarvii käyttää enemmän ääntä muualla. Suomessa on aika hiljaisia yleensä. Voi olla. Kulttuurieroja on ihmeessä nimenomaan tollaisia, siis liittyen myös semmoiseen ihmisten väliseen niin kuin tilan tarpeeseen esimerkiksi. Ja äänenkäyttö on tilan käyttöä myös. Se on tilan reagoimista, tilan haltuunottoa jollakin tasolla. Ja niin kuin se niin kuin suhde ympäristöönsä on hirveän tärkeä tässäkin mielessä. Onko sulla mitään ääniharjoitetta näyttää tässä opiskelijoille? No siis, niin toki siinä mielessä, joo. No, neuvoa. Ei se ole sen kummempaa kuin, että niin kun, se on mulle tärkeää, jos käyttää tällaisia harjoitteita, niin että se tuntuu vaan hyvältä. Siis sehän on siis, se on vetreyttämistä. Se on fyysistä. Ääni on tosi fyysinen ominaisuus. Se, vaikka siinä on niin kun henkeä mukana, niin se on fyysinen juttu. Joo. Niin ihan vaikka ei osaisi laulaa esimerkiksi, tai ei pidä itseään laulajana, niin voi laulaa skaalaa esimerkiksi. Niin kun, na da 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 da. Loistavaa. Käydä läpi sitä. Kyllä, loistavaa. Tässä, tämän jälkeen me kuulemme vähän runoutta, spoken word runoutta. Nähdään vielä. Minuutti lähetykseen. Mm-hmm. Okei. Okay. Esiintymiseen tämmöisen valmistautumiseen liittyy tosi, mitä mä äsken en sanonut, liittyy siis henki tosi keskeisesti. Siis se, miten sä hengität, miten sä otat ja pääset ulos henkeen. Mitä on olla rento? Mitä on olla rento? Kameramies rento tarkoittaa, että 30 sä pystyt. 30 sekka. Ja viimeisen sekuntin asti hän saa myös höpistetä sanaa, eiks niin? Totta kai. Viimeisen 20 sekuntia. 20 sekuntia. Ai, 20 sekkaa. Kasper, meillä on seuraavassa tulossa spoken word runo. Mistä tämä kertoo? Mitä me kuullaan? Tämä kertoo, että mä en ole antanut tälle itse asiassa siis nimeä, mutta tämä kertoo semmoisesta elämänvaiheesta, mikä mulla on semmoinen tietynlainen kriisivaihe, mikä mulla oli, ja miten mä selvisin siitä yksinkertaisuudessaan. Kertoo siitä. Annetaan kuulla. Tietynlainen matka. Joo. Kuunnella. Kiitos. Lentokoneen ovi pamahtaa kiinni. Joku jossain ylhäällä taitaa rakastaakin mua. Akuuteimmat hakuammunnat alkaa haalistua. Tää on kipu, jota mä en saa raavittua, kun mä en saa ravittua tuskaa. Ei sitä meinaa olla olemassa, vaikka tunteet koita rustaa. Aarre kartalle harmaalle aarteen paikkaa ruksaa, mutta kokemuskaa ei väritä väärin käämiä, hädi tuskin nään ees mustaa. Vaikka olisi voimakkaana kaamos, roisto vuoden ajan aatos, sitä seuraa niinku peuraa, ajovaloon, mikä paatos, verenmakunen sähkö katkos. Mut mulla on ledejä ja hedelmiä etelän, aivoissa kesä vaikka vitamiineen menetän, mut mitä mä tässä selitän, kun D on niinku dark side ja valoa mä levitän. Ei rävitä märkää eikä ranteesta ruista. Väli soisi, että joku onnistuisikin muistaa, että kun ei mene ihan kohilleen, niin kuun näkee puista. Jos on kylmä, niin takin zipperi kiinni. Jos ei tykkää peleistä, niin unohda flipperi diili, mutta kelaa, että lasitalossakin on katossa tiili. Nyt lentokoneen ovi aukee.
Sieltä astuu ulos havahtumisen tulos, eli uusi mies ja raukee. Ja ai kauhea, kun tien päässä kiiton rata siivottavana, mut tähän kauteen mahtuu kiillotettavaa ja hidastettavaa. Väli tuntuu siltä, että sekin olisi vettä vaan. Kukat kukkii niinku vieraassa maassa. Väri kyllänen Buddha hierasee mahaansa. Viini leilistään kaataa kirkasta ja raakaa, mutta suru pakko laskelmanakin on harhanen ansa, kun mä en saa ravittua tuskaa. Ei sitä meinaa olla olemassa, vaikka tunteet koita rustaa. Aarre kartalle harmalle aarteen paikkaa ruksaa, mutta koke muskaa. Ei väritä väärin käämiä, hävin tuskin nään ees mustaa. Wow. Kiitoksia. Wow. Se oli huikeeta. Kiitos. Upeeta. Loistavaa. Noin. Oli upeeta, että sä olet meillä vieraana. Kasper. My pleasure, kiitos. Ai minunkin myös. Ja kiitos. Haluan kiittää teitä kuulee. Kiitos.